Viileä kevät houkutti hankkimaan kaasulämmittimen. Sonwindin Windflame oli edullinen ja lupausten mukaan riittävän tehokas. Kun laitteen sai kokoon pohjan kiinnitys hankalilla pienillä ruuveilla, niin käyttö on helppoa ja kun oli löytänyt sytyttimen paristolle paikan. Sytytys tapahtuu painamalla säädin yksiasennossa alas ja painamalla sytytinnappia, kunnes liekki alhaalla syttyy. Säädintä pidetään alhaalla niin kauan, että keskimmäisen keraamisen levyn poltin syttyy reilut puoli minuuttia. Säätimessä on kolmitasoinen porrastus, maksimiteho 4,2 kW. Kun kääntää säätimen kakkostasolle, syttyy vasemmanpuoleisen levyn poltin ja kolmostasolla myös oikeanpuoleinen poltin. Tasolla 3 lämmitys on tehokasta, tasolla 1 hidasta ja sitä voi käyttää lämmön ylläpitämiseen. Lämmittimen edessä lattia lämpiää tuntuvasti, joten laitoimme siihen keraamisen laatan. Kun ensimmäisenä käyttöpäivänä sisätilan lämpötila oli noin 8 astetta, niin kakkostasolla kesti 4 tuntia nostaa lämpötila 18 asteeseen. Puukaminalla voi sitten jatkaa lämmitystä, että hormi lämpiää ja varaa lämpöä yöksi. Aamulla 5 aikaan huonelämpötila on pudonnut noin 16 asteeseen, mutta kaasulämmittimellä lämmön saa parissa tunnissa 20 asteeseen, mikä on laitteen mukavin piirre. Seuraavan päivän iltana tarvittava lämmitysaika on huomattavasti lyhyempi. Siis kokemukset ovat yllättävän myönteiset ja olemme tyytyväisiä sijoituksiin. Miinuksena viitteelliset suomenkieliset ohjeet ja huonosti mietityt kiinnitysruuvit, mutta niitä ei tarvitse enää muistella. Ja kesäkin alkaa näyttää merkkejä, että lämmitystä ei paljon tarvita.